Tervetuloa kuuntelemaan eläinten merkintä- ja rekisteröintiasiaa. Minä olen Pirjo Passi Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja toimin siellä eläinvalvontavastaavana. Oikeudellinen pohja eläinten merkinnälle ja rekisteröinnille on tuolla laissa eläinten tunnistusjärjestelmässä ja sen perusteella annetuissa asetuksissa. Lain vaatima velvollisuus rekisteröityä eläinten pitäjäksi ja merkitä eläimet on seuraavilla eläimillä. Eli tuotantoeläimiä, naudat, siat, lampaat, vuohet, myös siipikarja. Myös hevoseläimet pitää rekisteröidä ja eläinten pitäjäksi rekisteröityä myös siellä puolella. Myös nuo oudommat eläimet, kamelit ja hirvieläimet, pois lukien porot, pitää rekisteröidä. Samoin turkiseläimet, kalat, äyriäiset, nilviäiset sekä mehiläiset ja kimalaiset. Eläinten merkinnän ja rekisteröinnin tavoitteena on seurata eläimistä peräisin olevaa elintarvikkeen kulkua tuotantoketjun läpi, varmistaa eläinten hyvinvointia ja varmistaa jäljitettävyys eläintautien leviämisen ehkäisemiseksi. Juuri tuosta syystä eläinluettelon ja rekisterin on oltava ajan tasalla. Eläinluettelo ja rekisteri nopeuttavat jäljitettävyyttä silloin, kun ne on ajan tasalla. Ja eläintautitilanteessa pystytään nopeasti selvittämään, kuinka paljon eläimiä kussakin pitopaikassa on ja voidaan sitten erottaa ja jäljittää eläimiä toisistaan. Kun haluat ryhtyä pitämään jotakin tuolla aiemmin mainitussa listassa olleista eläimistä, niin sinun tulee rekisteröityä eläintenpitäjäksi ja rekisteröidä se pitopaikka, mihin eläimet siirret. On hyvä tulostaa Ruokaviraston nettisivulta etukäteen jo lomakkeet ja täyttää ne valmiiksi. Sitten voit mennä kunnan maaseutuelinkeinon viranomaisen luokse rekisteröimään eläintenpitopaikan ja rekisteröitymään eläintenpitäjäksi. Maaseutuelinkeinon viranomainen rekisteröi sinut eläintenpitäjäksi, rekisteröi ne eläintenpitopaikat, mihin eläimiä siirrät, ja antaa sinulle pitopaikkatunnukset. Pitopaikat tarvitsevat aina osoitteen ja koordinaatit. Ja vasta tämän jälkeen voit hankkia eläimet ja ilmoittaa ne rekisteriin. Sinun on muistettava, että myös lemmikkilampaiden ja pihakanojen pitäjien tulee rekisteröityä eläintenpitäjäksi ja rekisteröidä se eläintenpitopaikka. Hei, olen Kristina Valliovo Pohjanmaan ELY-keskuksesta, jossa toimin eläinvalvontavastaavana. Seuraavaksi nautojen rekisteröintiä. Vastasyntynyt vasikka ilmoitetaan nautarekisterin 7 vuorokauden kuluessa. Nautarekisterin ilmoitetaan kaikki tapahtumat, kuten ostot, poistot ja siirrot 7 vuorokauden kuluessa. Ilmoitukset voi tehdä sähköisesti minun maatilani ohjelman kautta tai soittamalla nautarekisterin asiakaspalveluun. Jos ilmoitukset tehdään muuta kuin sähköistä sovellusta käyttäen, tulee tilalla olla paperinen ajantasainen eläinluettelo, johon merkinnät on tehtävä 3 vuorokauden kuluessa tapahtumasta. Oli sitten kyseessä syntymä, osto, poisto tai siirto. Tarkemmin asiasta näet Ruokaviraston sivuilta. Syntynyt vasikka pitää merkitä 20 vuorokauden kuluessa syntymästä. Ja huomattava on, että 1.1.2021 lähtien E-merkit on pakollisia syntyville naudoille. Jos tilalla on jäljellä vielä vanhoja vapaita merkkejä, niin niihin voi tilata korvausmerkki. Eli silloin tilataan tämä elektroninen merkki. Silloin on sitten käytettävissä elektronisia merkkejä näille vastasyntyneille. Elektronisen merkin tarkoitus on parantaa jäljittävyyttä ja vähentää virheitä. Ja se mahdollistaisi myöhemmin sitten teurastamot tekemään poistoilmoitukset teuraseläimistä. Jos nautta pudottaa merkkinsä, niin aina on viipymättä tilattava korvausmerkki. Ja ne merkit tulee kiinnittää naudan korviin heti, kun ne saapuu tilalle. Tällainen rekisteröimätön tai merkitön nauta, niin se ei saa liikkua tilan pitopaikasta. Naudoille voi tilalliset itse tehdä myös rekisterikyselyä ja kannattaa tehdä silloin, kun on kyse tilojen välisistä kaupoista. Eli ostajan kannattaa tarkistaa silloin, että eläimellä ei ole siirtorajoituksia päällä.
Ja sen voi tehdä tuolla nautarekisterissä, johon on linkki tuossa diassa. Ja sama löytyy, kun googlaa tuon naudanrekisterikyselyn. Ja tänne kyselyyn pääsee, kun täyttää käyttäjätunnuksia ja salasanan. Ja se on sama kuin mitä tilalla on minun maatilani sovellukseen. Diassa näkyy, minkä näköinen on tämä etusivu, mihin kirjautuminen tapahtuu. Ja seuraavassa diassa on sitten näkymä siitä, miltä tämä naudanrekisterikysely näyttää. Eli siinä näkyy käyttäjätunnus. No tuossa on nyt asiakastunnuksella oleva, mutta muuten siinä on se tilatunnus. Ja sitten sinne syötetään se naudan korvamerkkitunnus. Ja siellä sitten näkyy, jos sillä on siirtorajoituksia päällä. Ja silloin tietää, että ei ehkä kannata sitä ostaa sitä nautaa ainakaan ennen kuin tämä tila on sitten siirtorajoituksista vapautunut. Seuraavaksi asiaa sikojen merkinnästä ja rekisteröinnistä. Eli sikojen pitäjän tulee tehdä pitopaikkakohtaisesti eläinmääräilmoitukset sikarekisteriin 3 kertaa vuodessa. Ja ne on tammikuussa, toukokuussa ja syyskuussa ja noilta suluissa olevilta ajanjaksoilta. Sikarekisteriin ilmoitetaan kunkin kuukauden ensimmäisen päivän eläinmäärät eläintyypeittäin, eli siellä on emakot, karjut, lihasiat ja niin edelleen. Ja tietysti myös kuolleet ja syntyneet siat ilmoitetaan tuossa yhteydessä. On muistettava, että myös tapahtumailmoitukset tehdään 7 vuorokauden kuluessa sikarekisteriin. Eli siellä syntymät, ostot, poistot ja siirrot tehdään sen 7 vuorokauden kuluessa. Viljelijä voi sopia teurastamon kanssa siitä, että teurastamo tekee teurasilmoitukset ja teurastamolta ostettujen eläinten ostoilmoitukset sekä sikojen pitäjän puolesta. Ja tuolla alhaalla on enemmän asiaa sikojen merkinnästä ja rekisteröinnistä, kun käy tuolta linkistä katsomassa Ruokaviraston sivulla. Syntyneet siat merkitään pitopaikkakohtaisella merkintätunnuksella, joka voi olla tatuointi tai sitten voidaan käyttää korvamerkkiä. Ja tuo merkintätunnuksen on oltava luettavissa sijasta koko sen elinajan, eli jos se vaurioituu, tuhoutuu tai muuttuu lukukelvottomaksi, niin sika on merkittävä uudelleen. Sijoista ja tapahtumista on pidettävä pitopaikkakohtaista ajantasalla olevaa eläinluetteloa ja sinne merkitään syntymät, ostot, poistot, siirrot sekä sen kadonneen, vahingoittuneen tai muuten lukukelvottomaksi muuttuneen merkinnän korvaaminen ja se korvattu merkintätunnukset. Ja merkinnäthän kannattaa tehdä viipymättä niin, että ne eivät unohdu. Ja sikojen eläinluetteloa voidaan pitää joko ihan normaalisti paperilla tai sitten voi tehdä Excel-taulukon ja merkata ne tapahtumat sinne. Seuraavaksi asiaa lampaiden merkinnästä ja rekisteröinnistä. Karitsat ilmoitetaan rekisteriin 6 kuukauden sisällä syntymästä. Ja karitsat pitää merkitä 2 merkillä 6 kuukauden kuluessa syntymästä ja aina ennen kuin se siirretään syntymäpitopaikastaan. Ja tämä koskee myös tilan omien pitopaikkojen välisiä siirtoja. Eli jos siirret karitsan laitumelle ja sillä laitumella on oma pitopaikkatunnus, niin muistat ilmoittaa myös siirron. Lampaallehan riittää 1 korvamerkki silloin, kun se laitetaan teuraaksi alle vuoden ikäisenä, eikä sitä siirretä pitopaikastaan, syntymäpitopaikastaan ennen sitä. Myös lammasrekisterissä noudatetaan 7 vuorokauden ilmoitusaikaa, eli poistot, ostot ja siirrot ilmoitetaan lammasrekisterin joko sovelluksella, lomakkeella tai puhelimitse 7 vuorokauden kuluessa tapahtumasta. Jos ilmoitukset tehdään muuta kuin sähköistä sovellusta käyttäen, tulee pitää tilalla paperista ajantasaista eläinluetteloa, johon merkitset nuo tapahtumat 3 vuorokauden kuluessa tapahtumasta. Ja enemmän asiaa lampaiden merkinnästä ja rekisteröinnistä löydät tuon alla olevan linkin kautta. Rekisteröintiasetukset koskevat myös siipikarjaa,
Eli rekisteröidytään siipikarjanpitäjäksi, siipikarjan pitopaikka rekisteröidään ja eläimistä pidetään ajantasasta tapahtumakohtaista paperista tai sähköistä luetteloa. Sähköinen luettelo voi olla esimerkiksi oma Excel-taulukko. Ja tuohon luetteloon merkitään eläinten lukumäärät, syntyneet, kuolleet eläimet ja päivämäärät, tapahtumapäivämäärät. Kanoja ei yksilökohtaisesti merkitä. Ja tuolla alhaalla linkin kautta näitä ohjeita siipikarjan rekisteröimiseen ja merkintään. Seuraavaksi asiaa hevosten rekisteröinnistä. Hevosen omistaja tai sopimuksen mukaan haltija rekisteröityy eläinten pitäjäksi ja rekisteröi eläimensä pitopaikkaan. Tämä tapahtuu kunnan maaseutuelinkirjaviranomaisen luona. Jatkossa tämäkin tulee kyllä olemaan mahdollista tehdä sähköisesti. Tällä hetkellä ei. Siirtymäaika tähän rekisteröimiseen päättyy nyt tämän vuoden lopussa. Ja jos et ole tuohon mennessä rekisteröitynyt, niin kannattaa mahdollisimman nopeasti hoitaa asiakuntoa. Et ole vielä myöhästynyt. Hevosistakin pitää ajantasaista tapahtumakohtaista, paperista tai sähköistä luetteloa. Eli tänne laitetaan päivämäärät silloin, kun joku hevonen syntyy tai jos se kuolee. Ja samoin täällä pidetään lukua siitä, että montako hevosta on. Jokaisella hevosella on oltava tunnistusasiakirja, eli hevospassi, ja viimeistään vuoden ikäisenä. Tai jo aikaisemmin, jos hevonen siirretään syntymätilalta. Tämä tunnistusasiakirja on oltava saatavilla siinä pitopaikassa, missä eläintä pidetään. Ja se on oltava myös mukana silloin, kun eläintä kuljetetaan. Ja kun hevonen kuolee, niin silloin asiakirja palautetaan sen myöntäneelle taholle. Ja lisätietoja löytyy Ruokaviraston sivulta. Vielä pientä muistutusta tilojen välisestä kaupasta. Eli aina kun tilojen välillä tehdään kauppaa, niin siitä pitäisi tehdä kirjallinen kauppakirja. Siitä täytyy käydä ilmi eläinlaji, eläimen EU-tunnus, sukupuoli ja myyjän ja ostajan tilatunnukset. Myös eläimen siirtopäivä pitää siinä mainita. Ja sitten lopuksi paikka ja aika sekä myyjän ja ostajan allekirjoitukset molemmat. Tässä muistutus vielä siitä, että naudolle voi tehdä rekisterikysely. Ja alla myös linkki valmiiseen asiakirjapohjaan, jota voi hyödyntää. Sitten vähän yleisimmistä puutteista, mitä merkinnässä ja rekisteröinnissä on. Eli eläinrekisteripuutteita useimmiten on ilmoittamattomat tai vääräksi ilmoitetut tapahtumat, joita joudutaan korjaamaan. Eläintä ei ole joko ilmoitettu rekisteriin tai eläimen poistoa ei ole muistettu ilmoittaa rekisteriin. Tai voi myös olla niin, että poistot tai ostot eivät täsmää toisen tilan kanssa. On tullut väärä ilmoitus. Kuolin päivä eläimellä on aina se todellinen kuolinpäivä. Ei se päivä, kun raadon keräily noutaa raadon sieltä tilalta. Rekisterissä eläin monesti saattaa olla väärässä pitopaikassa, eli siirrot pitää muistaa ilmoittaa. Ja sikarekisteriin muistettava tehdä eläinmääräilmoitukset. Korvamerkkipuutteita on usein. Eli aina tilataan uusi korvamerkki, kun on niiden havaittu pudonneen tai vaurioituneen. Jos tila on joutunut valvontaan, niin valvonnasta ilmoittamisen jälkeen tehtyjä tilauksia ei huomioida. Silloin se tapahtuu liian myöhään. Tämä esitys löytyy Keski-Pohjanmaan ammattiopiston sivuilta, sieltä tietolinkkihankkeen alta. Siellä on myös PDF-tiedosto saatavana. Ja kannattaa hyödyntää niitä linkkejä, mitä on diasarjojen alareunassa. Kiitos!